Se on morjesta kaikille. Nyt mennään kattoon, että mitä mä tekisin näille mun kylille. Nää kylät rupee olemaan niin kuin vähän sellaisessa pelaamattomassa tilassa. Ja katsotaan vähän, mitä täällä on tapahtunut. Ja mitä mä oon vähän suunnitellut. Ja tossa näettekin, tossa rullaa vähän niin kuin toi vihjaava teksti. Eli tässä on mun teho 12 kyllä. Tällä ei enää oikeastaan kannata pelata. Lähinnä voisi ehkä kipotella, mutta senkin mä oon vähän niin kuin hylännyt, että mä nyt sodin tällä, niin kuin näette nyt, täällä on sota käynnistynyt ja näin poispäin, mutta tota niin, ei tällä enää kalata pelata sen tähden, kun täällä on kaikki maksilla ja koko kylä on täysin maksilla, niin miksi tätä nyt enää pelata, voisi kipotella ja voisi leikkiä, mutta mä voin tehdä mieluummin harjoitushyökkejä ja näin poispäin, että pidetään tää tällaisena sotakylänä. Ja sitten siirrytään katsoa vähän, mitä muita kyliä löytyy. Sitten löytyy tämä TH8, Sikarushi. Mä edelleen yritän tätä saada jotenkin kuosiin, että saisi tänne... Oho, tuulee. Että saisi tänne jotakin järkeä. Mä tykkään täällä sotia. Täällä on ihan kiva vedellä pikkusotia ja näin pois päin. Laitetaan tosta yksi tykki menee. Tätä nyt korjaillaan. Yritetään saada TH8 maksille ja... Mulla on sitten ajatus tälle kylälle, että mä ehkä, kun mä saan tämän TH8 maksille, mulla oli alun perin ajatus, että mä jätän sen siihen, mutta eihän siinä nyt ole oikein mitään järkeä. Mä ajattelin, että mä ehkä, katsotaan nyt, mä ehkä rushin tämän suoraan 12. Teen tästä alkuvaiheessa donurin ja sitten pelailen tätä niin kuin offscreenissä ja liveissä ehkä ja näin. Niin kuin yritän saada sitä sitten niin kuin pikkuhiljaa hinkattua jonkunnäköiseksi 18, mutta 8 mä en tuskin jään tällä, että tota niin. Tässä on tosiaan, tää on vähän kysymysmerkki tää kyllä, että no, katsotaan nyt kun saadaan tää 8, tässä menee vielä kauan, että täällä on vaikka ja mitä tekemättä. Mutta tosiaan tällainen. Ja sitten löytyy tää TH9 maksi. Täällä on tota niin ihan, mä tykkään tosi kovaa TH9 sotimisesta ja mä en tätä haluaisi mennä niinku heittomerkeissä pilaamaan, että mä löysin tän kympille. Antaa tän olla ysillä, mä tykkään täällä sotia tosi kovaa ja mua nyt ei häiritä, vaikka tässä nyt koko aika valuu kaikki liemet ulos. Että mä pidän tän ysinä, että TH9 sotiminen on tosi hauskaa ja se on ihan haastavaa ja sellaista kivaa. Okei, se on aika helppoa, mutta se on niinku sellaista kivaa ajanvietettä. Ja mä tykkään tosi kovaa TH9 sotimisesta, että mun pitäisi vaan keksiä raukka sinne vähän jotain uusia hyökkäjä. Mä oon mennyt vetänyt täällä hogijutulla vaikka kuinka kauan, että ehkä jonkunnäköinen lalo tai jopa joku noita juttu, että mutta katsotaan, täällä mä tykkään täällä sotia. Mä en lähde nyt niinku pilaileen, että saa olla näin tämä kyllä. Ja sitten mulla löytyy tää TH11 Engineer-kylä. Mä oon nyt hokenut miljoona kertaa, että mitä se tarkoittaa se Engineer, ettei siitä sen enempää, mutta tässä on tää muuriprojekti ja sitten on nämä herot täällä upittavana, että onko tossa nyt joku 15 leveliä heroille. 15 leveliä heroille ja sitten noi muurit. Mulla on ajatuksena tälle kylälle kertaa, tämähän nyt rupee olemaan jo vähän niinku hyödytön, että niinku CVL-sotia ajatella ja ihan normi, okei, normisodissa siitä on jo vielä hyötyä, että tota niin pystyy hyökkiin tosi alhaalta, tosi ylös, mutta CVL-sotia ajatella, niin tää on täysin hyödytön kyllä niinku siinä kartalla, okei, no jos siellä joku räpeltää, niin tällä voi saada sen defun ja mut muuten tää on niinku aika hyödytön siellä CVL-sodissa, että mulla olisi ideana, että kun mä saan noin muurit tosta tappia ja heroja jonkin verran, ei nyt ne tarvi mennä tappiin, mutta kun noi muurit mä saan, niin mä rupean sitten uppiin tällä pikkuhiljaa defuja. Ja tässä tulee pikkuhiljaa näköjään toi 3 000 sotatähtijuttukin tässä ihan justiin tulee täyteen, että se on ollut sellainen kaukainen haave, että saa 3 000 tähteä ja sitten keksii tälle kylälle jotain ja otetaan ihan rauhassa tälle, että tää on tosi vanha kylä, että olisiko tää jo 4 vuotta. Mä en osaa sanoa, mutta tosi vanha kylä tää on ja tää on tehty hartaudella ja ollut todella maltillinen noitten uppien kanssa tästä. Tää on jätetty tällaiseksi ja täällä on kiva soti ja mä tykkään sotia täällä, mutta klaanille tästä ei enää niin sellaista supersuurta hyötyä ole, että ehkä mä napsautan tän sitten
pikkuhiljaa noin devut tosta ylös, ja sitten katsotaan jossakin vaiheessa, siihen nyt menee varmaan vuosi, jos ei kaksikin mun pelailulla, niin sitten tää on maksi TH11, ja sitten katsoa, että vetääkö tän TH12 jossakin vaiheessa, mutta se on hyvin kaukainen juttu, että odotetaan nyt ihan rauhassa, että saadaan nämä muurit nakuteltua, niitä ei enää hirveästi ole, mutta katsotaan vähän tätä kylää sitten. Mutta sitten mennään tähän varsinaiseen kohdekylään. Eli tässä olisi tällainen TH10, kaikki ollut jo tapissa pitkän aikaa, sotanappi on ollut punaisella hetken aikaa, mä en oikein tykkää tällä soti. Tää on vähän sellainen väliinputoja. TH9-sodat on tosi hauskoja, mutta TH10 niin... mä en oikein tiedä, onko tää nyt niin hauskaa. TH11-sotiminen on ihan kivaa kans, mutta... mä ajattelin, että tässä olisi vähän tekemistä. Mullahan ei ole toi TH12, kyllä se on tappi sillä, nyt ei oikein mitään muuta kuin pari hyökkäystä kerran kahdessa päivässä. Sotahyökit. Sitten TH9, silläkin pari hyökkäystä kerran kahdessa päivässä sotahyökit. Välillä siellä käydään donailee. Sitten toi TH8 russi, sitä saa pelata. Mutta ei sitäkään oikein sellainen niin kuin hauska pelata. Se on vähän sellaista, okei, se on ihan ok, mutta siinä on yksi kylä, jolla niin kuin pikkusen hinkata. Sitten on toi TH11, supertylsää, muurien hinkkailu ja heroja yrittää saada ylöspäin. Niin ei mulla oikein sellaista pelattavaa tässä, niin mä ajattelin, että mä lyön tän 11. Ja sitten tässä on vielä se hyvä juttu, että tää on tässä Finnish Horroris, eli mä oon saman katon alla ton mun Max-kylän kanssa, niin mä saan kärryjä koska vaan, ja mulla on työn puolesta tosi paljon yövuoroja, niin mikä siinä sen mukavempaa, kun tätä lähtee sitten nakertaa ja vetää kärryhyökkejä, kun niitä saa ihan koska vaan, ja se ei oo ongelma, ja näin poispäin, että lyödään tää 11, ja siinähän sitten menee aikaa, 7 miljoonaa, mulla varmaan olisi on mulla täällä, pistetäänkö heti saman tien menemään? Laitetaan saman tien tulille, niin saadaan tähän videon täytettä. Otetaan tuolta tollanen pois. Sitten mennään katsoa, mitä tänne tuli. Tännehän tuli vaikka mitä. Ah, tänne tulee Vardeni nytte. Okei, hienoa. Eli Vardeni, Cannoni. Niin on vähän, mä ajattelin, että tuleeko tänne armikämppi, mutta eihän tänne mitään... armikämppiä tuu. Lyödään noi tonne. Missä se on? Mä ajattelin, mihinkä se tuli. Laitetaan tonne. Sitten laitetaan tästä vähän näitä halvimpia defuja tänne kenttään. Niin saadaan tälle tosiaan tekemistä. Tai mulle tekemistä. Tää nyt on ärsyttävä. Missä ne on? Tuolla. Laitetaan tornadotrappi. Aha, mulla ei ole siihen mehua. Tarvis 3 milliä. Saisinko mä? Tehdäänpä uusiksi tämä juttu. Laitetaan toi Wizard Tower tulemaan. Tässä on ideana se nykyään mun mielestä se, että kaikki mitä täällä on tarjolla, niin lyödään kenttään. Sitten nämä muurit. Saa taas ruveta muuraamaan. Mä tykkään, niin kuin varmaan moni mun seuraaja tietää, että mä tykkään muurailla. Se on... mun mielestä se on niin kuin jotenkin lepposaa puuha, ja sitten niin kuin base näyttää baselta, kun muurailee. Se ei ole mikään ole rumempaa kuin russattu base, joka on jätetty muurit vajaaksi. Sitten on Tornado Rappi, Eagle ja nuo. Okei. Okay. Niin joo, sitten otetaan muuten se yksi täältä. Tämä, ilman muuta, tämä tänne. Noin. Joo. Tätä ruvetaan nyt hinkkaamaan ja... tässä voisi... Hei, mähän saan tänne heti. Lyödään toi tosta uppi. Tässä nyt ei mitään uppijärjestystä. Mä en niinku... Tässä pitäisi ensin... Joo, miksi et sä laita armikämppejä? Miksi et sä laita... Mä en edes tiedä, saako täällä armikämppejä. Labrat sais varmaan ja mä en tiedä mitä kaikkia sais, että otetaan tuolta noita ylös vähän ja katsotaan mitä tää ehdottaa. Wizard Tower, Elixir Storage,
panas niitä tosta. Toi labrakin tietysti. Hetkinen, mitä muuten labra maksaa? Se nyt olisi kumminkin aika tärkeä. 6 milliä. Onks meillä vasara? Käydä hakea sellainen vasara, niin saadaan se Hammer of Building. Toi on kumminkin hemmetin tärkeä, että pannaan se heti tosta ja saadaanko me sieltä jotain tutkittavaa. Ei saada, mutta laitetaan sinne sitten aikanaan. Saadaanko me näitä upittua? Joo, täällä saa vaikka mitä. Tässä on mulle vähän tekemistä näin, kun rupeaa vähän illa pimeneen, että Joo. Mä tiedän, tarviiko tästä nyt sen kummempaa. Mennäänkö vetämään muutama hyökki? Mikähän täällä on? Täällä on donaussetit. Donaussetit, että pistetään donaten. S-lohi pallo. En voi paljon auttaa, mutta autetaan vähän. Myrkky, stone slammer. Joo, täällä on nyt kiva ruveta hinkkaamaan tosiaan. Mä tiedän mitä spellejä. Tuolla on nyt aivan sekalainen kuoro. Mennään pistään yksi hyökki. Saadaan tälle jotakin tekemistä tälle videolle. Mikähän mulla oli tuolla armeija? Ei aavistustakaan. Mä oon täällä viimeksi hyökännyt iäisyys sitten. Ja mulla puuttuu queeniksi sieltä. No se on upissa. Mä en tosiaan varmaan tähän gameja uhraa. Että mä tykkään, että raksat on töissä ja näin. Että mä otan hyvin rennosti tällä. Että en niinku hätäile. Ja toi nyt oli toi labra ainut, mikä tossa nyt vedettiin pikavauhdilla. Että mä nyt pyrin siihen, että mä saan nuo raksat koko ajan tekemään töitä tuolla ja mä tiedän, että se ei tule toteutumaan, mutta niin kuin teoriassa olisi kiva, että ne siellä touhaisi jotain koko ajan. Mutta tämä nyt on tällainen, mun mielestä toi TH10, niin se oli tuollainen kiva laittaa tosta. Tämä oli ainut kylä, mikä mä en oikein tykännyt pelata kympillä ikinä. Mä en tiedä mikä, no kipottelu oli ihan hauskaa, mutta sitten niinku kaikki muu, niin se ei ole ollut oikein. Sotiminen, se on vähän niinku sitä puuttuu. Sitä puuttuu jotain tosta TH10 sotimisesta ja joo. Mut läiskitään menee tuolta. Mä en oikein tiedä mikä toi järjestys. Mä nyt vaan läiskin sieltä menee summan mutikassa. Että aina kun joku raksa vapautuu ja mä en nyt niin kato, että se nyt on se täydellinen uppijärjestys. Toki mä nyt voin katsoa sieltä vähän, että mitä siellä voi tehdä? Vitsi, kun mulla ei queeni. Se olisi kyllä aika kiva näissä hyökeissä olla. Ei olisiko tästä näyttävää tällaiselta hyvin kompaktilta baselta. Mikä mulla on täällä nyt armeija? Oi herranjumala, täällä on jotain giantteja. 10-levelin klaani. Tossa olisi noin darkit. Niitä nyt varmaan tarvitaan hyvin paljon. Yritetään nyt jotakin saada tästä aikaa. Mulla ei mitään kärryäkään nyt vielä. Ei oo muuten mitään wallbreakereita eikä jumppia. Tästähän tulee mielenkiintoinen. No, saatiin darkit siitä. Mut killsquadi ei kyllä. Laitan nyt toi kinkua tuonne. Laitetaan Vardeni muuten noitten hogien mukaan. Ja antaa noitten vähän aikaa tuonne mennä. Tuolla muuten. Mä en muuten säästänyt oikein clean upiin väke. Tää nyt on vaan tällainen siitä. Vai järkittävä hyökkä. Laitetaan toi Vardeni noitten mukaan. Katsotaan siellä. Saadaanko me tästä tähden tähteä. Siis kuoliko kaikki hogit jo taas kerran? Oikeastaan tuolla kinkun abilit. Kyllä tuolla vielä jokunen hogi on, mutta kovin on vähin käynyt. Sieltä iski tornadotrappi. Freesaillaan vähän tonne. Kovin käy vähin mun hogit. Otan tuonne korehiiliä. No joo, tää oli tällainen. Tää oli odotettavissa. Mä voisin oikeastaan hyökätä ton toisenkin hyökin, niin saa sen donausarmeen sieltä mäkeen, niin sit saa katsoa joku kunnon setit tähän, että
Tämä armeija on maannut täällä varmaan, olisiko joku 2 kuukautta, no ei nyt ihan, 1,5 kuukautta se on maannut tää armeija, mä en oo edes kattonut mitä täällä on, mä oon vaan donaillut täällä. 0 hyökkäystä, 0 rekua ja 10 000 donausta, että oho, tulipa vähän. Käydään vetäis tää toinen setti täältä, tehdään tänne joku kunnon armeija, tehdään. Mä en rupea mitään säästelee ja mitään. Tehdään tällaisia hauskoja hyökkäjä, pidetään itsemme virkeinä. Virkeinä tällä tota niin, tehdään. Voitais oikeastaan tehdä jonkunnäköinen. Tehdään vähän pienempi tosta. Tehdään tällainen golalooni. Goho. Tehdään joku tollanen ja sit me saadaan kärry tonne, niin me saadaan vähän hauskuutta tohon. Tehdään ihan tällaisia kivoja vetoja, että ei lähdetä mitään puristelemaan ja yrittämään jotain, että pidetään tätä ihan tällaisena rentoutusakkona, että on kiva hyökkäillä. Mitä mä saisin täältä uppi? Elixir storage. Pistetään sellainen. Pistetään nyt toinenkin. Eikö noja kivoja olla olemassa? Grand Warden. Mä saisin senkin uppi. No laitetaan tän hyökin jälkeen. Kato, mä saisin tuota fillattua nuo. Katsotaan niitä sitten tossa heittää. Siinä mitään häytkyillä eikä hätkyillä. Mikä tää armeija? Niitä on donausarmeija. Nyt kyllä tuli aika helppo passe. Täällä kyllä ellua ei sitten niinku yhtään. Kultaa olisi ja darkkia. Lähdetään tähän. En kyllä sitten tiedä yhtään miten täällä vedetään. Tää nyt on tällainen. Laitetaan noin. Laitetaan vähän tonne, yritetään saada vähän porukkaa pois tuolta laidoilta. Toikin tuolta pois. Sitten. Laitetaan noin valkyt. Nuo lähtee, mä tiedän, noin lähtee kävelylle. Voi luoja, mikä armeija. Me saadaan jonkinnäköinen ilmaosuus tuohon loppuun. Yritetään siitä tehdä. Tuohon vähän friissiä. Saatiinko me yhtään AD:tä pois? Eipä tietenkään. Alright, sitten lähdetään täältä oikeastaan. Lähdetään täältä hinkuttaan. Tuohon vähän ragee. Tonne vähän hastee. Tuonne friissiin ja hiilikin varmaan sinne. Poisoni noille. Saatiks me tyhjäks tää setti? Saat. Kunnon häslinki. Sieltä tulee vieläkin laittaa lisää poisoni. Joo. Eli tosiaan, tällä nyt ruvetaan vaan sillai rennosti farmailee. Ei nyt mitään. Tosiaan mä en lähde täällä puristele, enkä lähde tekemään mitään videosarjaa, että mä nyt vaan infosin näin, että tässä nyt ruvetaan niinku hinkkaan tällä ja tosiaan ei todellakaan mitään kauheita kenkien puristelua. Täällä on vaan kiva hyökkäillä, tehdään kivoja hyökkäjä. Täällä voisi oikeastaan sotiakin välillä, katsotaan nyt vähän mitenkä tuo sotanappi vaihtuu tuossa vihreälle. Saatiin muuten darkit sieltä. Kullat jäi sinne, mutta tuolla nyt ei ollut niin väliä. Toi oli järkyttävä armeija. Tehdään tähän joku toinen setti. Meillä ei ole queenia, niin tehdään tällainen joku pekkasysteemi. Mä en edes tiedä mitä mä. Tehdään vaan niin, että on vaan hauskaa ja pysyy mieli virkeänä. Laitetaan vähän noita, eikö noi ole hyviä? Olisiko noin ja sitten pari tommusta, niin saadaan niillä jotakin. Tarviiksi jumppia, jos mä käytän kärryä. Laitan nyt jumppi sinne taakse. Se voi olla ihan hyvä. Friissiä ja vähän poisonia. Mä muuten pitäis klaanilinna uppia. Se olisi varmaan aika tärkeä. Se voisi muuten olla ihan hyvä hankinta. Onko se? Täällä on tää cooldowni. Damn it. Mitä se maksaa? 9 miljoonaa. Toi pitää kyllä uppia hyvin ekana, jos tässä nyt jotakin pitää uppia. Niin. No.
Tehdään se nyt sitten aikanaan. Mä en saa tän mitään. Ei sillä nyt niin väliä ole. Tehdään tätä sitten, kun ehtii. Mä saisin sinne kyllä ellut täytettyä, mutta... Mitä tää ehdottaa? Täällä on vielä yksi raksa jäljellä. Hei, Vardeni. Laitetaan Vardenille yksi leveli. 12 tuntia. Noin. Mä saisin ton Queeninkin tuolta ylös. Hetkinen muuten, mikä täällä on Battle Passin tilanne? Tänne on varmaan jäänyt... Siellä olisi Darkia, siellä olisi Darkia, siellä olisi Ellua. Siellä olisi Darkia, siellä olisi vielä kultaakin. Noni. Saatiin vähän jotain täydennystä. Joo, mutta ruvetaan tällä hinkkaan ja offscreenis pelailen. Katsotaan vähän videotilannetta, saadaanko videota tehtyä. Hauskutteluahan tämä nyt on vaan tässä vaiheessa, että tosiaan toi TH12, mua vähän harmittaa, kun se meni tappiin näinkin nopeeta, että silloin on ollut hauska pelata, mä oon tykännyt sillä pelata, mutta ei enää mitään mieltä pelata tosiaan, kun kyllä on maksi, niin miksi mä pelaan sitä? Mitä siinä on? Ei siinä ole mitään, mulla menee vaan aikaa hukkaan, että mieluummin käytän sen ajan esimerkiksi tällaiseen, että mä saan niin kuin jotain kylää eteenpäin. Mutta joo, kiitoksia kun jaksoitte katsoa. Tää oli vähän tällainen erikoinen video. Jatketaan harjoitelmia, se on